Niin. Näin ton kevätnäytöksen ohjelman ja en nyt haluaisi persoonallisiin mennä, ihan ulkopuolisena tarkkailijana voisin tuoda ilmi pari asiaa, että missä on tuotantoarvo? Missä on keskiharmaus? Missä on Aalto-yliopiston logo? Kyllähän sitä nyt kuka tahansa voi tällaisilla... No en mä nyt voi näyttää sitä teille, kun sillä kuvataan, mutta kuka tahansa voi tällaisilla digikikkareilla kuvata ihan mitä tahansa paskaa. Mutta missä on tuotantoarvo? Tässä! Tässä on tuotantoarvo! Tässä on tuotantoarvoa! Tässä on tuotantoarvoa! Tässä on tuotantoarvoa! Sinne kouluun otetaan niin vähän ihmisiä sisään. Ja sitten ne, jotka sinne pääsee, niillä on tietynlainen velvollisuus tehdä tietynlaista ilmaisua. Ja tämä ei ole sitä.